parempi. Joo, ihana. Kello alkaa vissiin olla tarpeeksi, joten voidaan aloitella. Ihana, että ollaan täällä. Vähän sen on lämmintä, mutta se ei lämmin, ei luita riko, sanottiin ennen vanhaa, ja eikä se nytkään sitä tee. Mutta ihana, että oot täällä. Minä olen Markkulan Helja, ja mistä ikinä olet tullut, niin olet tehnyt hyvän valinnan tämän illan viettoon. Ja ihan, minulla on joku asia jopa mielessäkin. No totta kai, tervetuloa, lämpimästi tervetuloa. Riitta ja Junnu Aaltonen ja Juha ja Kirsi Korkeamäki. Meillä on oikein kovat, ihanat Herran palvelijat, uskolliset palvelijat täällä meidän kanssa rukoilemassa. Sitähän se on yhtä kaikki, että me saamme yhdessä rukoilla. Niin on tämän kansan mummot ja vaarit rukoillut kautta vuosikymmenien. Sodan aikana, kun vietiin Stalinin, vei Siperiaan ihmisiä semmoisissa karjavaunuissa, niin Maria Kajava kertoi, että jos he ei olisi veissannut koko ajan virsiä, niin he ei olisi kestänyt millään sitä matkaa. Häneltäkin kuoli 2 lasta matkalla sinne, että se oli kova reissu. Ja mies oli Siperiaan karkotettu, eikä koskaan tullut takaisin siltä. Ja siellä virret kantoi ihmisiä. Eli että jatketaan tätä perinnettä ja näin. Mutta ihan tähän haluan Jumalan sanaa teille, ja tämä on ihan suoraa Jumalan puhetta sinulle ja minulle. Tämä on ihanaa tekstiä Isän sydämeltä. Tämä on Paavalin kolossalaiskirjeen 3. luvusta. Siis näin, pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Siis sinä olet Jumalan valittu, rakas ja pyhä. Ja sitten kärsikää toinen toistanne. Ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitteita toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa. Ja olkaa kiitolliset. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitos virsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Ja kaikki, minkä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran, Jeesuksen, Kristuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Me kiitetään, Isä, sinua siitä, että me Jeesuksen kautta ja hänen nimessään me saadaan ottaa tämä aivan henkilökohtaisena puheena, Isä, sinun sydämeltäsi meille jokaiselle. Herra, se ei ole mitään väliä, miltä meistä nyt tuntuu, vaan se on väliä, että tämä on se totuus, mitä sinä meistä ajattelet ja mitä sinä meiltä odotat ja pyydät ja mitä Jeesus sinä rukoilet meidän puolestamme Isän oikealla puolella. Herra, anna tänä iltana meidän sydämien silmät avautua, korvat avautua kuulemaan Kristuksen lailla, koska sinä olet itse antanut oman mielesi meille, meidän sisimpäämme ja henkesi. Herra, se ei ole mahdoton rukous eikä mahdoton pyyntö, ja se on sinun mieleisesi pyyntö. Sinä näet jokaisen meidän sisimpää, ja sinä tiedät, mitä me kukin tänä iltana tarvitaan sieltä Isän sydämeltä. Kiitos, että kenenkään ei tarvitse lähteä täältä tyhjänä eikä ilman sitä kokemusta, että minä olen sinun rakas, valittu ja pyhä. Amen. Siunaa kaikki, jotka täällä palvelee. Siunaa kaikki
Herra, mitä täällä tapahtuu tänä iltana, ja tulkoon sinulle kaikki kunnia. Amen. Thank you.
niin kuin peura. Thank you.
kuninkaalleni laula launi, sillä sinä hallitset minun elämäni. En palvo muuta Herraa, en aarteita maailman, ja kaikki mitä kaipaa on henkesi voimaa. Oh,
kolme. Rakkaus ja ihanuus.
tätä me julistetaan tänä päivänä. Tätä me julistetaan tänä päivänä. Niin tässä ei ole valo päällä. Eikö siinä ole ääntä? Okei, okay, aijaa, okei. Okay. Ei venttää. Kuuluuko? Ei kuulu mitään. Ei tää päällä. Nähän tulee laittaa. Joo, selvä. Se on ehkä parempi puhua tuossa. Niin tästä. Voit se vaihtaa tuon. Onks tää hankala? Joo, se on. Mä en saa pitkään saarnaa. Mulla on semmonen todistus, että mä Joo, me tehdään silleen, että vaimo puhui ensin, koska hän aloittikin tämän kaiken ensin. Niin hän saa tämän aloittaa. Niin mä tulin ensin uskoon. Niin. Ja sit hän tuli. Ja hän ei oikein ollut ihan varma, onko se nyt niin. Joo. Se on ihan sama kumpi kuin molemmat. Kato, nyt on riittäisikin toi päätä, että toi. Aha. Onko tää, kuuluko nyt? Ei toi vielä. Se. Ei. Vai? No nyt. Nyt se on päällä. Joo. Joo, tää on todistus multa, mitä mä oon kokenut viime aikoina. Että kun me kuljetaan tuolla maailmassa. Mä ajattelin aina ensin, että kun me tulin uskoon, kun Raamattu sanoi, että menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa ja todistakaa ja kertokaa. Mä ajattelin, että no en mä nyt voi lähteä, kun mä en oikein osattu englantia. Mut sit mä oon ymmärtänyt sen, että hyvänen aika, kun mä astun ovesta ulos, siinä on se mun maailma. Siinä on se mun maailma. Mä voin siellä naapureista, ne tietää kaikki jo, ei nyt ihan kaikkea minusta, mutta kuitenkin tietää, että mä olen uskossa. Ja siitä on hyvä lähteä ja hyvää päivää tämmöistä. Ei ihan small talkiakaan enää. Että tää aika on nyt sitä, että ihmiset kaipaa muuta. Joo. Mä luen ensin yhden psalmin, ja sitten mä lyhyesti todistan, miksi mä sitä luen. Psalmi 104:5, ja mä otan jakeesta 4 ja jakeeseen 8. Sukupolvi ylistää sukupolvelle sinun tekojasi ja kertoo sinun voimallisista töistäsi. Sinun majesteettillisen kunniasi kirkkautta, sinun ihmeellisiä tekojasi minä tahdon mietiskellä. Sinun pelottavia tekojasi, pelottavien tekojesi voimasta puhutaan. Minä kerron sinun suurista töistäsi, sinun suuren hyvyytesi maine tulee julki ja sinun vanhuskaudestasi riemuitaan. Armahtava ja laupis on Herra, pitkämielinen ja suuri armossaan. Ja mulla on aina semmoinen tunne, että kun mä lähden kotoa, niin aika usein, en mä joka kerta, mutta mä aika usein, että Herra, olisiko jotain, että käytä mua. Mä haluan puhua ihan muuta kuin puuta heinää. Mä oon hyvin sosiaalinen, mä oon lapsena sen saanut sen lahjan. Mä oon hirveän sosiaalinen. Mutta nyt on alkanut tulla tämmönen
tämmöinen, että kun sä avaat sun asun kodin oven, niin sä voit paljon todistaa. Ja mä haluan kertoa siitä, mitä Jumala on tehnyt mun elämässä. Mä olin lapsena hyvin onnellinen ja mulle aina sanottiin, että mitähän tosta riitasta tulee, kun se aina nauraa. Mä olin onnellinen. Mun äiti oli sotaleskeä, meitä oli muutama lapsi ja koti oli köyhä, mutta kaikki, ei mitään puuttunut. Ei mitään, kun äiti on kotona, niin siinä on kaikki. Ja sitten kun mä tulin uskoon, niin sitten Jumala alkoi mua kouluttaa. Ja ei aina naurattanut. Mutta kuitenkin sitä niin kuin tiesi, että tässä on Jumala mukana. Oli rankkoja paikkoja, jolloin oli yksi kerta, kun mä olin naisten kriikaa. Mä en nyt kerro ihan, miksi se oli niin kova tarina, mutta olin siellä ja mä ajattelin, kukaan muu ei voi mua auttaa kuin Jumala. Ja mä menin sinne naisten kriikan vessaan ja rukoilin, polvistuin sinne ja rukoilin. En ollut uskossa. Mutta semmoinen käsittämätön tunne ja semmoinen rauha, että hei, että kun mun pitäisi olla ihan tuolla ja voi kamala ja voi minua, niin mä en ollut, niin kuin mä tunsin, että mä en silloin tiennyt, mitä Jumala kantaa meitä ja tulee, kun me huudetaan häntä avuksi. Ei hän kysy, että hei, oot sä uskossa, ei oo toivoa. Hän tulee, kun sä huudat. Ja se oli semmoinen paikka, jossa Jumala tuli. Se on niin vahva todistus, että mä en koskaan sitä unohda. Ja muutama muu, mutta mä menen nyt siihen asiaan, mitä mä haluan tällä todistaa, tällä sanapaikalla sitä, että tässä on kaksi koronaa mennyt ja yksi korona oli vähän kelju, mun miehelle vähän kovakin 2 kuukautta. Mutta siitä selvitti ja sitten tuli vielä toinen korona. Sitten tuli vielä keuhkokuume. Ja viime vuoden lopulla mä olin sitten sairaalassa ja keuhkokuume vie aika heikoksi. Ja sitten siellä ei paljon niin kuin tutustuta toisiin potilaisiin, mutta aina hymyillään ja hei, ja niin, että kyllä tämä tästä niin kuin vähän, mutta ei muuta, ihmistä annetaan olla rauhassa. Siellä oli yksi mies, joka Jumala alkoi mulle nostaa sen miehen, niin kuin, mä ajattelin, että no hyvänen aika. Hän makasi koko ajan hiljaa ja sitten hän kävi jossain kuvauksessa ja sitten hän sanoi, se oli niin kuin tarkoitettu mun korville, vaikka me ei oltu puhuttu paljon mitään. Ja hän sanoi, että no niin, se oli nyt sitten siinä hänen elämä. Mä ajattelin, että ahaa. Ja en tietenkään hyökännyt tämän miehen kimppuun. Mutta sitten tapahtui niin, että loppujen lopuksi uuden vuoden aatto tuli. Ja kaikki muut lähti siitä, meitä oli 6. Meitä oli 3 naista ja 3 miestä. Kaikki muut lähti siitä sitten kotiinsa toipumaan. Ja sitten hän jäi juuri tämä mies sitten mua vastapäätä sinne. Yksityisyyttä hän siellä sai verhoilla, mutta se oli auki se puoli. Ja mä olen katselemaan häntä ja niin kuin, Jumala niin kuin tökki, että mene. Mä menin hänen luokse ja kysyin, että hei, että mikä sun nimi on? Hän on Pertti. Että ettei häntä tunne, vaikka mä sanon. Mä sanoin, että sulla on sama nimi kuin veljelle. Ihana. Ja vähän juttelin siinä ja sitten mä kysyin häneltä loppujen lopuksi. Hän makasi koko ajan. Että haluaisitko rukousta? Mä oon uskossa ja mun mies, että oot nähnyt, kun hän on täällä käynyt. Että mä oon uskossa, että mä en joskus rukoilla ihmisten puolesta. Haluaisitko rukousta? Hän oli aika ujo ja hän sanoi, että no en mä nyt tiedä. Mä olin siis hänen sängyn päällä, en mä nyt tiedä. Ja sitten siinä sitten jotain muuta. Sitten tuli semmoinen, että nyt todista. Nyt ota semmoinen todistus, joka menee läpi, jota hän tavallaan ymmärtää. Ei mitään niin kuin kanaa kieltä. Mä todistin hänelle sitten, mitä Jumala oli tehnyt mun elämässä. Ja sitten mä kysyin uudestaan, että haluaisitko rukousta? Niin hän sanoi, että joo, kyllä mä haluan. Ja sitten mä rukoilin siinä sängyn päivässä, mä en mennyt häntä edes koskettaa. Mä olin aika heikossa kunnossa itse, mutta Jumala ei vaadi, että me ollaan hirveän voimallisia, voimakkaita. Silloin hän pääsee toimimaan, kun mä en ole niin vahva.
Hän toimii silloin. Ja mä aloin rukoilla hänen puolestaan. Niin on hyvä katsoa aina ihmistä, kenen puolesta rukoilet. Niin hänen niin kuin, muoto, hänen kasvotkin niin kuin, jotenkin muuttuu. Mä en sitä kuvitellut, vaan mä näin, että hän otti niin kuin, sen kaiken ihan oikeasti vastaan. Ja rukoilin siinä sen ajan ja sitten mä sanoin sille, kun mä lopetin, siunasin häntä lopetin, niin sitten mä sanoin, että me oltiin kaksista, mä sanoin, että kuule, että tänne tulee varmaan muitakin kohta, että kun sinne tuli ja meni niitä potilaita, että tämä on nyt tässä, että mä niin kuin hänelle kerroin, viestitin sitä, että mä en ala nyt sitten häiritsee häntä enempää. Tämä on nyt tässä. No sitten uuden vuoden aattona raketit lenteli siellä. Me katseltiin niitä raketteja. Kaksistaan siellä. Sitten mä sanoin hänelle, että kuule Pertti, että jos sulle tulee elämässä semmoinen tilanne, että mitä ihmettä mä teen, että nyt on hukas. Sano, että Jeesus auta. Joo. Sitten me mentiin ja jatkettiin lepoa. Hän meni omaan petiin, tietysti minä omaan. Ja se oli niin jotenkin. Sitten hän oli siis ujo. Sitten kun mä lähdin seuraavana päivänä, pääsin kotiin, mulle tultiin sanoa, että sä pääset kotiin. Mä ihmettelin, että en mä tiedä jaksanko mä lähten. Ja no joo, mä pakkasin siinä kimpsut ja kampsut ja lähdin sieltä kuin Justiina. Mulla oli sitä tavaraa vähän ja sitten siellä oli sitten jo muut sängyt täynnä. Mä lähdin siitä, niin mä sanoin vaan kaikille sitten, että toivotin hyvät uudet vuodet ja jotain siinä. Hän huutaa sieltä sängystä mulle, että siunausta sinulle riittää. Mä sanoin, että jee, ja myös sinulle. Hän paljasti itsensä. Mutta se, että en mä voi sanoa, että mut laitettiin sinne nyt hänen takia, vaan on tilanteita, jossa me voidaan sitä käyttää, että todistaa omasta elämästä. Ja silloin, kun sä oot heikko, niin Jumala on vahva. Ei hän etsi niitä kaikista vahvempia, vaan meitä kaikista heikompia. Niin hän pääsee käyttämään. Eiks niin? Niin. Mä toivotan teille siunausta kaikille. Herran siunausta. Aamen. Ei mulla mitään sen kummempaa ole, mutta tällainen vaiva mulla on. Sen takia mä oon tässä. Mä meinaan vaan se todistus, kuinka se on tärkeä, kun hän täytti pyhällä hengellä ja hän tuli pöydän päähän ja me istuin toisessa päässä ja sanoi, että hän on täyttynyt pyhällä hengellä. Ja sitten tyttären kanssa ihmeteltiin, mitäs nyt kaikki ilo oli tässä. Nyt ruvetaan vakavista. No joka tapauksessa, niin se on kummeutta. Meillä on se todistuksen voima. Se on niin siinä, koska mullahan meni yksi ajatus päässä. Olen mä tämän kertonut moneen kertaan, mutta kun nämä pitää kertoa 1000 kertaa, ennen kuin nämä hommat menee läpi, niin mun pää läpi meni, se meni niin kuin tältä puolelta tonne, että mä oon aina halunnut. Eikä mun koskaan ollut tullut mieleen, ja kun tuli tutkittua kaikkiin näitä uskontoja, mutta ei kristinuskoa. Mutta Jeesus sanoikin, minä löysin teidät, te ette löytänyt minua. Me voidaan hakea vaikka kuinka, mutta häntä me ei löydetä, vaan hän löytää meidät sitten aikanaan. Mutta se oli siis se todistus, se voima, mikä siinä on, niin se on se tässä tärkeä. Ja nyt tässä nyt sitten tapahtui tällainen taas, että me pyydettiin puhumaan. Ja mulla on tällainen näin, ei tämä sinänsä ole mitään, mutta tämä on älyttömän tärkeä, mitä mä nyt yritän sanoa, niin tämä vaan siis vahvistaa sitä, että kun mä aikanaan kirjoittanut ylös yli 10 vuoden aikana sit sellaisia, niin näin on sellaisia juttuja, jotka on tarkoitettu kaikille, vaan Jumala puhuu mulle, että teen näin,
Ja teen näin, että mä oon itse asiassa, tässä on tällainen kirja, niin mä oon se verbi. Mun pitää tehdä tämä siis koske teitä ollenkaan. Ei missään nimessä. No muut halustan sitten, että tämä pitää julkaista jollain lailla. Sitten se, joka tämän teki toimittaja, niin se oli sellainen miesfoorumi, joka oli tutkinut kaikki, mitä mä olin kirjoittanut, ja ne oli jakanut ne ryhmiin, mikä käsittelee mitäkin. Ja tämä kirja käsittelee sitten armoa vaan. Siellä on paljon muutakin, niin sitten siellä on... Mä oon vasta huomannut, että mä tässä lukenut moneen vuoteen, kun mä tajusin, että hei, mun pitää lukea tätä tähän, ja mulla on nyt ohjeet. Ja sitä heinäkuu, kun se alkaa nyt kohta, niin siellä lukee tällä lailla, että se on tuolla sisällä jossain, mutta se on se keskeinen ydin tässä, niin että minun kuuluu antaa muille samaa, mistä minulla on puute. Mä muistan, kun tää on tullut tämä ajatus mun mieleen. Sato tulee siitä, mitä kyllä. Jos multa puuttuu jotain, niin kun näissä asioissa, niin sehän on... Siis sen takia mulla on se, mitä mulla on lupa tehdä, siunata. Mulla ei ole lupa kirota eikä mitään. Ja mulla ei ole lupa niin kuin poistaa pimeyttä, mutta mulla on lupa tuoda kirkkautta sinne, koska se ei onnistu se meidän pimeyden poistaa. Se on Jumala, kun tekee sen. Sehän on se hyvä ja paha tiedon puu. Ja sitten ihmiset otti sen ja yritti ottaa sen Jumalan viran siinä. Ei se onnistu silleen. Mutta tämä oli niin hyvä. Minun kuuluu antaa muille samaa, missä minulla on puute. Ja kun puuttuu jotain, kun mä ajattelin Jumalan suhteessa missä vaan, niin mun pitää antaa mulle. Silloin mä tiedän, että muut tarvii tätä samaa. Sato tulee siitä, mitä kylvää. Ja sitten mulla on tullut tällaisia... Kun meillä ehkä kaikilla on tällaisia tiettyjä psalmeja tai mitä vaan Raamatun paikkoja, jotka on hirveän tärkeitä. Ja koska mä oon muusikko, niin mulle tuo psalmi 51 jossain vaiheessa, sitten kun mut tehtiin heti jonkinlainen ylistäjä. Sitten mä tiedän, olenko mä ylistäjä vai en, mutta niin mulle tehtiin siitä, koska siellä on tällainen jae, että Jumalalle kelpaava uhri on särritty henki, särritty ja murtunutta sydäntä, et sinä Jumala hylkää. Ja sitten siinä samassa luvussa on toinenkin juttu. Kun Daavid sitten tekee parannusta, sinun ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt. Ja mä popotin hirveästi tästä sen takia, että miten niin. Kyllähän se oli se juttu, kun hän otti Batsepan vaimoksi ja tapatti vielä sen miehen. Silti Jumala sanoo, minun mieleni mukainen mies, niin kyllähän siinä kyllä oli aika paljon papatin Jumalalle, mikä tämä juttu oikein on. Kun mä tajusin senkin esimerkiksi, mikä Daavid tajusi, että jos en mä olisi rikkonut Jumalaa vastaan, niin tätä muutakaan ei olisi tapahtunut. Ja siitähän se on aina kiinni. Ja sitten tämä koko ydin on siinä, että uskotaanko me Jumalan sanaa ihan sellaisena kuin se on. Jos siihen sanotaan, että hänen haavoinsa kautta sinä olet parannettu. Siis kun ei kumminkaan parane. Niin valehteleeko Jumala koskaan? Nämä on siis mulla tällaisia mietteitä. Ja mun, niin kun, mä väittäisin, että mun elämä on osittain riippunut näistä kiinni. Psalmi 103. Joo, tämä on yksi niin tärkeä, mikä liittyy tähän. Että kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on. Hänen pyhää nimeään. Ja sitten siinä on, kiitä Herraa minun sieluni, älkää unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi, parantaa kaikki sinun sairaatesi, joka lunastaa sinun henkesi tuonelassa ja kruunaa sinun tarmolla ja laupeilalla. Sitten vielä lisää siinä, mutta tämä, mun tuli mieleen tämä, että kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on. Ja sitä kauan, kun mä rupesin miettimään, mitähän kaikkea minussa on. Siellä on aika paljon pettymystä. Siellä on kaikennäköistä kiukkuu. Siis se ei tullut mulle mieleen ollenkaan, että kun yksi sana, niin jossain lauseessa, kuinka yhtäkkiä kun pomppaa sulle, että mikä tämä on, niin se, että kun kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on, siis mitä minussa on, mitä sinussa on, niin yhtäkkiä se kuva muuttui koko siitä asiasta, että minussa on aika paljon. Ja sen takia se on niin väkevä. Mutta nämä tulee vaan sen kautta.
nämä asiat, että mä muusikkoina tiedän, että jos sä haluat oppia jonkun oikein hyvin, niin se pitää opetella ikään kuin by heart. Sä jauhat sitä vaikka tuhansia kertoja, kunnes se muuttuu osaksi sinua ja sä voit kuvitella, että sä oot itse sen tehnyt. Se täytyy tapahtua niin, että sä sisäistät sen niin. Ja tässä mä vaan käyn tällaisia joitakin paikkoja läpi, joista mä itsekin ihmetin, että mistä toikin nyt tuohon pamahti. Mä rupesin pianoa soittaa, siis musta ei pianiksi tule, mutta mä pystyn bluffaan sille, että monet voi luulla, että mä osaan soittaa pianoa. Kyllä mä saan pianosta ääniä ja voi kuulostaa hyvältäkin, mutta turha pyytää, että soitan nyt joku kappale. Se ei onnistu, mutta se ei ole sen tarkoituskaan minulla. Niin sitten mä rupesin epäilemään jossain vaiheessa, että onko tämä ihan turhaa touhua, ettei tästä oikein tule mitään. Mä sitä jahkailin ja pähkäilin, että mitenkä tämän juttu on. Ja sitten soittelin sitä yläkerran, mun sattuu olemaan tämä Raamattu edessä. Niin en mä tiedä, miksi se aukeaa just siitä paikasta, aukesi tällaisesta paikasta. Mä nyt luen sen, vaikka mä sen osaankin tietysti ulkoisottakaan. Mähän toistelen näitä jatkuvasti, kun mä herään yön. Sillä käsky on lamppu, opetus on valo ja kurittava nuhde on elämäntie. Siis käsky on lamppu, mä täytin heti, se on se nuotti. Siinä on se käsky, mitä mun pitää soittaa. Ja opetus on valo. Kun mä sitä opiskelen, niin se aukeaa yhä enemmän, se mitä mä opiskelen. Se aukeaa syömällä. Ja tämän mä tiedän, jos kukaan kurittava nuhde on elämän tie. Niin 10 000 tuntia on minimi, että sen susta tuli sitä soittaja. Siis, ja se ei tarkoita, että nyt joku kurittaa ja piiskaa sinua, vaan sulla on kuri, itse kuri. Sä tiedät, että sä pität näistä kiinni, sä teet näin, niin kuin minäkin olen tehnyt. Mä olen tutkinut niiden elämän kertaa kaikki, mitä ne kertoo, jota mä ihailen tällaisia niin kuin muusikoita oikein kovin. Sitten mitä ne on soittanut, mitä etyydejä ne on käyttänyt. Mä oon hommannut samat etyydit. Sitten mä oon tehnyt niitä, kyllä jotain tapahtuu ihan väkisin. Tulee. Ei musta tule klooni, mutta musta tulee, mä saan sieltä jonkun sellaisen, se on se... Opetus on valo. Ja sittenhän täällä on muun muassa esimerkiksi se, no tännehän mä oon laittanut niin fiksusti, kun mä olin siis laittaminen. Varmaan kaikki tietää tämän psalmi 119. Mikä sen psalmin koko idea itse asiassa on, että sehän on se on pisin psalmi. Siinä on 176 jaetta. Ja kaikki käsittelee yhtä asiaa, sanaa, Jumalan sanaa. Siinä on 22 jaettu 22 eri 8 jakeen juttuun ja jokainen käsittelee sanaa tietystä näkökulmasta. Vastaa vaan. Ja sitten siellä on tällainen psalmi, jae 105. Tämähän on tuttu kaikille. Sinun sanasi on minun jalkaini lamppu. Ja valkeus minun tielläni. Se ei ole vaan tollainen. Se on äärimmäisen syvä juttu, kun siihen perehtyy. Sitten kun sä osaat sen oikein, se herää teisiin ja sä toistat. Kun mä oon tehnyt vuositolkulla, mulla saattaa mennä tunti, kun mä käyn läpi. No niin, mä aloitan psalmeista, sitten psalmi 23, Herra on minun päivänä, ei minulta mitään puutu. Ja sitten ei muista, niin kuin voi mennä kuukausi, että oikein muista, miten se kaikki menee. Sitten lopulta se tulee, niin kuin, se tulee vaan näin ja sä pääset sisällä siihen, mitä tämä tarkoittaa. Sitten se tiedät, että rupeat miettimään, sitten Jumala rupeaa puhumaan sulle, näyttää jonkun asian. Ja siis sen takia ei ole muuta tietä. Tämä on se, miten se tapahtuu. Niin siellä on tämä... Sinun sanasi on minun jalkaini lamppu. Sitten, että kun kuuntelee paljon, niin mä oon kuunnellut loputtomasti, mä oon aina ollut sillä, mä aina liioittelen vähän sen, kun mä teen jotain. Ja sitten mä vaan kerron. Sitten mä voin kysyä keltä vaan, onko Jumala valehtelija. Hän lupaa ja koetaan näitä toteutua. No mä otan täältä
tämä tulevan kuukauden. Hyvä olla vähän ennakolla. Mä joskus katson. Tässä on nyt tämä. Minun kuuluu antaa muille samaa, mistä itselläni on puute. Sato tulee siitä, mitä kylvän. Jumala siunaa vain sen, minkä annan hänelle siunattavaksi. Ja sitten se jatkuu näin, mitä tässä tapahtuu. Jos haluan tulla lohdutetuksi, lohdutan lohdutonta. Jos haluan päästä eroon yksinäisyydestäni, päästä jonkun toisen yksinäisyydestään luomalla yhteyden häneen. Tässä on se, mistä minulla on puute. Jos minulla on puute siunauksista, niin ala siunaamaan. Silloin sä kylvät sitä. Sä saat, mitä sä kylvät. Jos sä siunaat, niin se tulee sulle. Sä kylvät jotain ja sä saat sitä. Et sä saa heinää, jos sä kylvät jotain vaikka omenaa. Sä teet, niin sä saat juuri sitä, mitä sä kylvät. Mä oon jossain kirjoittanut tännekin, kun kylvää niin kuin vihaa, niin mitä sieltä nousee? Piiska. Sieltä sitten tulee, niin se ei olekaan mitään vehnää, vaan se on piiska. Esimerkiksi. Kun lausun mitä tahansa sanoja lähimmäiselleni, niin ne kohdistuvat samalla itseeni. Minun kannattaa siis aina puhua parantavia sanoja. Että mun pitää aina olla se kylväjä, joka kylvän, ja sellaista, mitä Jumala antaa kylvettäväksi. Sen takia mä otan tämä yksi kohta. Tämä on niin tärkeä. Jesaja, se ei ollut mikään tyhmä kaveri sekään. Onko se tässä? Joo. Mä vaan haluan toistaa, mä en kehu, että mä osaan ulkoa nämä kaikki, koska sen takia mä oon sisäistänyt ne. Ja siinä on mennyt kauan, siis mun pää on todella, mä oon huono sanoissa muistamaan, niin siinä menee kauan. Mutta että sitten, kun se on vuoden pari tehnyt niitä, niin ei tule aika pitkäksi yöllä, kun herää. Ei tarvitse niin vaihtaa kylkeä, mitä tekisi. Siis ennen mun piti mennä, aina mä nousin ylös ja tutkin sanaa ja kaikkea. Nyt mä oikeastaan tarvitsen mennä, jaa, niin no okei, mä otan sitten ton jälkeen. Vaikka sellaisen, no mä kerron sen tässä myöhemmin, mutta voin mä sen nytkin kertoa. Se on Pietari, en mä tiennyt, että se tulee mulle niin tärkeäksi. Pietarin ensimmäinen luku, ensimmäinen kirje ja ensimmäisen lupun jakeesta 3. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Sitäkin mä sitten patkasin pitkään, Jumala ja Isä. Ihan sekä Pietarin Jumala ja Isä, hän on molempia, Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Tämä oli jo tällainen, joo, nyt tulee se varmainen juttu. Se jatkuu näin, mikä olisi turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka on säilytettynä taivaissa teitä varten, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjelette pelastukseen, joka sitten tullaan antamaan. Niin se on se, tämähän liittyy siihen mun todistukseen siellä, kun mä olin 2 kuukautta, kun mä menisin kuolla siihen koronaan. Ja siinäkin tapahtui tällainen asia. Mä puhun nyt vain tästä Jumalan sanan merkityksestä. Kun mä olin siinä, sehän oli niin kuin vesikidutusta tai jälkeenpäin. Sitten tuli loputtoman paha olo ja mua ei koskaan hengityskoneeseen laitettu. Ei tarvi, koska mulla oli äärettömän voimakkaat keuhkot. 60 000 se on puhaltanut. Niin se on, teki sen, että selvisin sen takia, että... Mutta kaikki täytyy kytkeä. Mä olis pysynyt monta tuntia ainakaan hengissä, koska happi olisi loppunut, ei olisi millään ollut sitä happea. Mutta laitettiin siihen ja se on juuri, kyllä mä varmaan selälläni makasin, mutta kyllä minulla on sellainen tunne, että minulla on ollut niin kuin näin päin, minulla on katsellut näin päin. Niin kun minun tuli sit siinä mieleen, että joo, kuolemanpelko hävisi, nyt mä haluan kuolla. Se olisi helpotus, kun kuolisin nyt tähän. Mä en voi sitä kuvailla oikein, miten se oli, mutta tällainen. Mut sitten, tuli mieleen tämä rakas vaimo tietysti ja tytär ja lapsenlapset,
ja kaikki nämä ihmiset ja kaikki se hetkinen, ne tuli mieleen. Ja mitä tapahtui sillä hetkellä? Kaksi jaetta. Toinen jäi tälle puolelle, toinen tälle puolelle. Mä näen ne vieläkin jakeet. Eikä se ollut mitä vaan jakeita. Ne on jakeita, jotka mä olin käytännössä käyttänyt vuosia niitä. Ja ne oli ollut mulla sellaisia jakeita, että mä tiedän, että ne on toiminut, enkä mä niitä valinnut. Se toinen oli psalmisti 91. Että koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Mä usein sanon, koska hän roikkuu minussa kiinni, vaimo tietysti korjaa, ei se ole roikkuu, kun riippuu. Mutta kyllä mun sellainen tunne varmaan, että mä roikuin. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Se tuli tälle puolelle. Ja tälle puolelle tuli psalmi 118 ja 17. Sellainen, että en minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Ja sekin on tapahtunut niin monta kertaa, kun olen ollut keikalla, vaikka mä olen aika nuori vielä, mutta keikalla ja ei millään jaksaisi mennä, pitäisi mennä lavalle ja soittaa. Mitä tästä tulee? Siis on ollut sellainen tunne, niin tätä, silloin mä olen käyttänyt tästä, en minä kuole vaan elä ja ylistä Herran teitä. Jos Jumala on noin sanonut tällaisen ikään kuin lupauksen, no jos mä otan siitä kiinni, mitähän voi muuta tehdä kuin pitää kiinni siitä? Se on vähän kuin Natoon meno. Se on tätä, kun tehdään sopimus ja se on, tässä on nämä, otan nämä ja sitten mä otan ne, niin sitten mä kysyn, no miksei tämä sitten toimi? Miten sä opetan, niin miten tämä pitää tehdä? Niin mä oon huomannut, että on tapahtunut sellainen selkeä joku juttu on tapahtunut. Nämä jakeet oli siinä. Muuten ei olisi ehkä sanonut mulle mitään, mutta ne oli jo mun sisällä. Niin syvällä, että mä tietämällä tiesin, ja se ei ollut mun idea, että ne tuli. Ne vaan tuli siihen. Niin en mä muuta mitään tällaista. Tää on varmaan hellyttävää, mä pudottaisin tän ja sitten vaimo on silleen, sitten se voi jättää häpeissä, kun aina se pudottelee ne lappuja, mutta niistähän mä saisin sen kaiken, enkä saa sen kaiken säälin teidän puolelta. Sitten täällä pudottelisi näitä lappuja, no, ei se mitään, vaimo, älä. Se on, niin joo, tää oli, tossa se onkin. Se on tää improvisoida muusikon, se on tällaista, että se alkaa ja sitten se poikkeaa ja tekee kaikenlaisia juttuja, mutta palaa kumminkin sinne. Ja sitten tässä on, Jesajassa on, mutta vaan osan siitä. Sillä niin kuin sade ja lumi, joka taivaasta tulee, ei sinne palaja, vaan kostuttaa maan, tekee sen hedelmälliseksi ja kasvavaksi. Antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Siis tässä on niin kuin kuva, Jumala puhuu jotain. Tällaista sitten tulee tässä. Niin on myös minun sanani. Miettikää Jumalan suusta, tulee sanoja, että Raamattu on täynnä näitä lupauksia, niitä sanoja. Niin on myös minun sanani, joka minun suustani lähtee, ei se minun tyköni tyhjänä palaja. Vaan tekee sen, mikä minulle otollista on, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Ja se, joka ottaa sen sanan, ja se saa sen. Ja siinä on se voima. Mutta sitten se, tämä on niin kuin maratoni, se vaatii sitten usein hyvin paljon aikaa. Se on jatkuvaa. Se on niin kuin vaikka joku tollainen pieno konsertto, joka on oikein vaikea olla, tai sinfonia. Siinä menee vuosia, että joku kapellimestari, että se sisäistää, mitä se pitää sisällä. Hän joutuu ottaa selvää itsestään säveltäjän taustoista ja mitä se on ajatellut, mitä se on mahdollisesti kirjoittanut tai sanonut. Kaikki tällaiset olosuhteet, kaikki se, mitkä ei liity musiikkiin ollenkaan. Hän joutuu tutkimaan kaiken tällaisen ja silloin hän saa sen sisällön ikään kuin siihen musiikkiin. Ja mitä syvemmällä sä oot siinä, niin sitä paremmin sä pystyt kuvaamaan silloin ja johtamaan ja tekemään sitä, että tämä vaatii hirveästi syvällistä lukemista. Sitten kun
No nyt mä muistan tästä taas lisää koko ajan, tämä sanalasku. Tämähän on mulle siis aivan valtavan tärkeä. Tämä on nyt ihan minulle vaan, en mä tiedä onko tämä teille, kun tässä lukee, että poikani. Olisiko se teille tyttären, olisiko se kyllä saattaa varmaankin. Poikani, kuuntele, mutta kun tämä on nyt minulle just tässä, kuuntele minun puhettani. Näitä mä jäin öisin toistaan, vaikka mä osaan näin, vaikka kuin hyvin sitten. Kallista korvasi. Kuuntele minun puhetta. Kuuntele, poika. Kuuntele minun puhetta. Ja kallista korvasi minun sanoille. Mä muistan silloin, kun mä opettelin näitä ulkoa, niin sanoinko kallista. Niin kallista, okei. Okay. Mä niin kuin kuvittelin, että mitä mun pitää, niin hetkinen, miten kallista korva. Ja silloinhan sä keskityt siihen, kun sä kallistat. Siinä täytyy olla tämä, se ei ole vaan tällainen, vaan sun pitää olla niin kuin se. Mä voin sitten kertoa, minkä takia mä olen verbi. Verbi. Että susta täytyy tulla se tekijä. Kun sä luet täältä jotain, sehän sanotaan tuolla Uudessa testamentissa, että se on vaan sanankuulija tai sun pitää olla se tekijä. Ja tästä on ihan hyvä juttu sitten tässä, kato. Näin nämä menenkin, tämä on hieno juttu jo. Poikani, kuuntele minun puhettani. Kallista korvasi minun sanoilleni. Sitten älkööt ne väistykö silmistäsi. Lue uudestaan. Se on sama kuin sulla on iso lääkepurkki ja sit sä otat joka päivä siitä, että mietit sen kummemmin, niin sä vaan otat sitä. Ja uskot siihen, että se auttaa. Ei tarvi niinku hajottaa sitä pilleriä sisällä. Älkää te väistykö silmistäsi, kätkenne sydämesi sisimpään. Ja tämä on mulle niin kuin puhtaan musiikista, opetella by heart. Se täytyy osaa niin, että sä osaat sen ulkoa. Ja sitten sen lisäksi vielä sä pystyt sitä venyttää ja vanuttaa ja nopeuttaa, hidastamaan. Ja ihan riippuen tilanteesta, niin se ei ole sellainen tällainen vaan. Sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää. Aika kova lupaus. Onko Jumala valehtelija? Ja lääke koko hänen ruumiillensa. Ja tämä on mulle ollut niin tärkeää, että kun mulla on joku sellainen näky aina ollut, ja mä oon aina tutkinut niin kuin noita, lukenut noita kirjat, niin kuin ihmeitä ja kaikki. Että jos emme uskota ihmeisiin, niin me ollaan aika heikolla. Koska Jumalan jutut on meille ihmeitä. Ne on ihmeitä, vaikka sitten ne tuntuu siltä, että minusta on, että mikset sä nyt paranna? Mikä sulla toi on? Tällä on mikään temppu ollenkaan ja se siihen ei sitten oikein vastausta löydy. Yli kaiken varottavan. Tämä vanha käännös on parempi. Siitä puuttuu uudet käännökset, puuttuu tämä varottava sana. Yli kaiken varottavan varjele sydämesi. Sillä sieltä elämä lähtee. Isä meidän, joka oli päivässä, pyytetty olkoon sun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Ei se tapahdu jossain pellolta tai jossain. Missä se maan päällä tapahtuu? Sinun sydämessäsi. Se valtakunta, se tulee meidän sydämeen. Ei ole muuta, se on se pelto, millä hän kylvää. Ei ole muuta. Mä vaan niin kun, mä näitä keräsin, näitä tällaisia, siis mä melkein nää. No tässä esimerkiksi, onks tänään 30. päivä? No se on tää, joka tän toimitti, niin se on just tälle päivälle, täällä on tällainen. Mä kerron vaan, mikäs tää on tää kesäkuun. Siis tää oli mulla monta vuotta, mä en edes tiennyt, kun mä en tiedä nää alkuperäiset. Kun ne tekee kronologisista, siellä on paljon muuta aina sitten ja päivämäärät ja kellon ajatkin välillä. Se kesäkuun alku, sehän on se idea siinä synnin tuntoon suostuminen, merkitsee sitä, että ottaa vastuun omista teostaan. Ja mulla se on se, Daavid tiesi, mitä synti on. Hän, ja minkä takia hän oli Jumalan mielenmukainen mies, hän vastasi aina teostaan. Ei hän syyttänyt, että kun Batsebalin alasta siellä oli niin kaunis nainen ja mä en ole kuningas, mä en voi tehdä mitä mä haluan. Koska se
se selitys ei kelvannut Jumalalle. Vaan hän myös heti, että jo pieleen meni pahasti. Ja tämä on sitten ollut tällä, mä voisin sanoa tässä, tämä voi olla kolasta, ainakin minulla se on kolasta, mutta mä oon lisännyt jälkeenpäin. Jos loukkaannut, älä syytä siitä muita, sehän olit sinä, joka loukkaannut. Siis sydämeen joku sai, joku sanoi sulle pahasti tai teki jotain, sit sä loukkaannut ja sitten sit voidaan mennä Jumalan eteen, että se teki tällaista mulle, että mitä tehdään, niin ainakin mitä minun tulee, Junnu, älä viitti, mä haluan kuulla tuollaista juttua. Sun sydämen sanoo tää tällainen. Ja mä oon sydänlääkäri, haluat, että mä teen jotain. Hoitakoon sitten, että poliisit on toisen, joka teki tämän jutun. Mut mä keskityn sinuun, että sä parannet siitä, mitä sulle tapahtui. Sehän olet sinä, joka loukkaannut. Jumalalla on siis asiaa sinulle. Jos muut tekee mulle pahaa ja mä loukkaannut, mä saan siitä haavan, niin se ei paranna sille, että ne muut tekee jotain, vaan mun pitää mennä Jumala eteen tämän asian kanssa. Sen takia tämän kirjan nimi on Oivallusten kirkasta maailmaa. Sitten tämä jatkuu vajaan vuoden päästä. Tämä jatkuu näin. Jumalalla ei ole sinun kannaltasi, siis Jumalalla ei sinun kannaltasi, siis niin kuin minun kannalta, ole asiaa hänelle, joka sinua loukkasi. Mä haluan tietysti, mä halutaan, että en puutu nyt tähän asiaan, toi teki tätä. Ei, ainakaan mitä minuun tulee, hän on pätkä aika kiinnostunut, siis hän on keskittynyt vaan minuun. Jumalalla ei sinun kannaltasi, siis minun kannaltasi, ole asiaa hänelle, joka sinua loukkasi, vaan sinulle, joka loukkaannut. Isä, jos ymmärrät, että hän halusi parantaa minut. Se oli... Mikähän se oli, kun minun piti sanoa? Se on mun sihteeri. Mun muisti. Se oli Niin. Joo, se oli se, että kun tätä kirjaa... Vähän on vaan... Mun sivistössä perustuu tällainen virallinen sivistys niin keskenjääneeseen kansakouluun. Sitten kun mä musiikissa jatkoin, mä läksin heti huipulta, eli Sibelius-akatemiassa. Vailla mitään tietoa mistään. No joo, mutta kumminkin, niin niin mulla tämä kielioppi on jäänyt vähän huonoksi. Ja sitten yksi, joka teki näitä, ja niin sitten se opettaja, sillä oli osa näistä, jotka sen piti sitten niin kuin ne, jotenkin katsoo näitä, niin se sanoi mulle, että tämähän on vaan tällainen sanajono, ei tämä ole mikään lause. Tästä puuttuu verbi. Ja se on mulle tullut mieleenkään, että ollakseen jonkun tällainen sanat ja ollakseen lause, niin siinä pitää olla verbi. Ja mä vähän aikaa mietin, että miten mä selviän tästä, niin mulle tulikin se ajatus, kun sanoin, käykö se, minä olen se verbi. Niin hän hyväksyi sen. Ja varmaan Jumala salli, että se meni just näin, koska se, mitä tahansa me luetaan täällä ja siellä kehotetaan jotain, jokaiset mies pitää tuolla se verbi, se joka tekee. Ja sitten mä haluan tähän lopuksi, mä kovasti haluaisin, tää on hirveän tärkeä, tää psalmi 51. Koska täällä on pitkä tarina, mutta en mä muuta, mutta se on vuosien varrella. Mä en oikein saa selvääkään enää. Se on yksi jae tässä. No, mä oon näin paljon kirjoittanut siitä, koskien vaan siitä yhtä jaetta. Ja siinä on mennyt monta vuotta, kun mä oon kirjoitellut, niin isänä silloin tämän. Silloin, no niin, no nyt saa. No tämän puolen on Ei. No joo, se on kumminkin sellainen, että sehän on. Sillä sinulle, ei sinulle kelpaa teurasuhri, sen minä kyllä antaisin. Polttouhri ei ole sinulle mieleen. Mä en ylistettäisi aina taas kaikkea, mitä se sitten onkin tällaista. Jumalalle kelpaava uhri on särjitty henki. Särjitty ja murtunutta sydäntä, et sinä Jumala hylkeä. Tässä jakeessa kuu sinua vastaan.
sinun anta vastaan olet tehnyt syntiä siinä, niin kuin Daavidin sydän kyllä särkyy. Ja sitten tämä synnin tunto, kun mulla on tämä sana, niin sillä on varmaan paljon merkityksiä, mutta mulle se on se merkitys, että synnin tunto se on sellainen haava, jota Jumala ei sulje koskaan. Se on se synnin tunto sitä, heti kun sä rikot Jumalaa vastaan, sun tulee tosi paha mieli. Mutta sulle ei tule tuomiota. Sä tiedät, että Jumala korjaa sen, kun sä viet sen Jumalalle, niin se on sellainen... Mä oon ennen sen kirjoittanutkin, mutta mulla ei ole mukana. Mutta nyt mä kävisin tämän, mitä kaikkea on tullut tähän yhteen jakeeseen. Eli Jumalalle kelpaava uhri on särjitty henki, särjitty ja murtunutta sydäntä, et sinä Jumala hylkää. Särjitty henki se on yhtä kuin ei nuole haavojaan, vaan on sisäisesti parantunut ja ehjä. Näin mä oon kokenut. Mä oon aika kovia mennyt läpi lapsena, mutta en mä oon tarvinnut koskaan mitään sieluhoitoa siinä. Ne on tullut siinä sivussa. Ne on tullut Jumalan sanasta. Ne on tullut sillä lailla, ei nuole haavoja, vaan on sisäisesti parantunut ja ehjä. Siis särjetty henki. Ja kun mulla on tällainen käsite, mikä on liittynyt musiikkiin paljon ja rukoukseen, on se, että se rukouksen kuoren pitää mennä rikki. Ja samaten ylistyksen ja musiikin kuoren pitää mennäkin. Ja mikä se kuori on? Se on me itse, minä itse. Sen pitää mennä niin kuin rikki. Sitä kautta tapahtuu jotain. Se muuttuu niin kuin tossakin. Se muuttuu ihan eri asiaksi. Yhtäkkiä kaikki, mikä on näin kirjoitettu näin, niin yhtäkkiä se alkaa mennä näin. Jos on rakkautta, niin se toimii niin kuin jotenkin näin. Ja sä et oikein tiedä, miten sä sen... Kuvaisit, kun sä soitat, mikä se sävy olisi ja miten pieniä sellaisia juttuja, niin tulee ihan vaan. Se on Jumalan rakkauden henki sinussa, siis särjetty henki. Se on Jumalan rakkauden henki sinussa. Identiteettisi on Jumalassa, ei sinussa itsessäsi. Tunnet, kuinka kaikki elämäsi palaset loksahtavat paikoilleen. Ja tässä nyt tulee mieleen se yksi asia, mikä mulle on tärkeä. Tämä on aina hirveän tärkeä, jos saattaa Raamattuakin ymmärtää. Meidän täytyy ymmärtää se kokonaisuus. Siis kun meillä on koko kuva Raamattu, se on sama. Mä kuvasin tänään silleen, että löydän pihalta niin yhtäkkiä joku ihmeen sellaisen möhkäleen joku, että mikähän tämä juttu on. Niin sitten tulee... Sattuu tulee autotekniikko siinä, hei, tuohan on bensapumppu. Se tietää, mikä mut ei muut sitä tiedä. Se tietää siitä kokonaisuudesta. Se on se, eikä se ole vaan joku mikä. Mutta kun se tietää, mikä auto on, niin kun se näkee, joku osa on pudonnut, tämä on vaan mun esimerkki. Siis tällaisesta, se on mikä tahansa se voi olla, ja sen takia me voidaan, jos emme sitä ymmärretä, me voidaan irrottaa lause jostain ja sitten käyttää sitä. Ja se menee täysin pieleen, koska se bensapumppu, niin en tiedä mitä mä siitä muuta tekisin. Mutta kun puhutaan Raamatusta, me löydetään joku tollaan jae bensapumppalla, me tehdään sillä ihan mitä sattuu. Ja sanotaan, että se on ihan jotain muuta kuin mitä se on. Jos ei meillä ole sitten kokonaiskuvaa. Okei. Niin. Ilman särjettyä sydäntä emme pysty ymmärtämään synnin todellista olemusta, tottelemattomuutta Jumalaa kohtaan, jaekuus. No mitä tarkoittaa siis minulle tottelemattomuus Jumalaa kohtaan? Se on siis, että mä en usko, mitä hän on luvannut. Kuinka hyvin me uskotaan siihen, että tämä risti on se ratkaiseva juttu tässä. Jeesus poli ristille. Kyllä kaikki melkein tunnustaa, oli se mikä tahansa uskonto, sen vähän käteen tunnustaa Jeesus, oli se oli kova profeetta ja kaikkea sellaista. Mutta sitten kun puhutaan tästä rististä, niin sitten menee ihan pihalta. Murtunut henki hakee aina avun ja myös niin kuin ratkaisun Jumalalta. Se on elämissä totuudessa. Mitä on totuus? Se on aika jännä, tämäkin tulee monta kertaa Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku siinä jossain vaiheessa.
sanotaan, että siinä se alkaa sille, että sana oli ja sana. Ja me puhutaan Jeesuksesta koko ajan. Sana, Jeesus oli se sana. Niin laki annettiin Mooseksen kautta. Armo ja totuus tuli Jeesuksen kautta. Ja siis kun puhutaan totuudesta, niin kuin Raamatun totuudesta, ei ole olemassa meillä, kellään ei ole mitään totuus. Se ei voi olla, kun se on vain Jeesuksella. Jeesus on itse se totuus ja se on sellainen jakamaton. Se ei ole sille, että mulla on pala ja jollain pala, vaan se on siinä. No nämä on mitä mulle on auennut ja varmaan, kun mullakaan ei ole sitä totuutta, mutta mä nyt kuvaan tätä jotain tästä. Niin se on elämistä totuudessa. Ja sitten synnistä koemme vapautuksen vasta, kun särymme Jumalan edessä. Se tulee mulle niin paljon tämä särkyminen. Se on, koska siinä on särjetty henki. Ja nämä on vuosia sitten tulleita, siis sellaisia näkökulmia siihen on särkynyt henki. Synnissä koemme vapautuksen vasta, kun särymme Jumalan edessä. Elämämme palaset, viha, kauna, kaikki muu sellainen, ne on säryttävä jauhoksi asti, jotta Jumala voi valaa meistä uuden astian. Tämäkin on niin tärkeää, että pitää mennä jauhoksi asti, että hän voi tehdä uuden astian. Koska hän käyttää meitä, hän käyttää muuta kuin meitä. Ei hän mitään muuta ole, mistä hän tekisi astioita, muuta kuin me. Daavidin suuruus ei koskaan syyttänyt muita omista teoistaan. Ja tässä nyt tarkoitetaan, siis että sittenhän on meidän tehtävämme on vastustaa syntiä. Se tuntuu, että miten me tehdään tässä Jaakko 4:7, niin mä oon sitten jatkanut, ei keksiä sille selityksiä. Me keksitään usein synnille selityksiä. Kaikannäköisiä synnyä on sen takia tietysti, no se oli sään, niin se on no, sen takia sen sali. Oli se aika ilkeä tyyppi kyllä, se oli ihan oikein, että mä muottasin sitä. Tai jotain vastaavaa, mutta että eikä keksi sille selityksiä. Murtuneisuus on sydämen ympärillä olevan kuoren pirstaleiksi menemistä. Jokainen paha sanani muille on suunnattu Jumalaa vastaan. Se on sellainen juttu, että niin kuin ne, eihän seurakunta on sellainen paikka, että siellä on kaikki hyvin sinne. Mä oon ainakin käsittänyt, se on se pahin paikka, mitä mä voin löytää toisaalta. Koska siellä ei minut just sitten mut kynisään. Se on se ainoa paikka. Se on jännä juttu, koska usein me mennään seurakuntaan saamaan jotain. Siis ottamaan, me halutaan sieltä sitä, kun meidän pitää mennä sinne ottamaan vastaan. Se on se paikka. Näin mä oon sen ymmärtänyt, koska se on, ainakin se on mennyt, en mä muuten puhuisi tästä tässä. Mä olisin tuolla noin ja kirittelisin hampaitani vanhuuteen, ihan loput vuoteen, niin kirittelisin hampaitani, kaikki kyllä se oli niin väärin ja oli sitä ja oli tätä. Ja sit mä oon ajatellut niin kuin ylistäjänäkin, niin mä oon niin kuin muusikko ja sitten osaa hommaa ja sit mä istun tuolla ja kuuntelen jossain, sitten on ollut ja ylistyksessä kaikki on pienessä. Tuhannen taalan paikka, kun mä nyt voisin mennä tuohon ja korjaa sen asian. Sitten on tietämällä tiedä, että ei se sillä, ei pyhä henki tule sille, että minä menen korjaamaan sitä. Se pitää pyhä henki korjata. Niin se on, mä oon käsittänyt, mä oon oppinut sen siitä, että siinä, että mä istun siellä enkä pääse tekemään sitä, missä mä oon parempi kuin noin muut. Mä istun siellä ja olen, ja kun mä hyväksyn sen, niin mä opin kaikista eniten. Se on jännä juttu. Mä opin kaikista eniten. Mulla oli joku kumminkin jo. Niin, no se oli tää. Se liittyi tähän, koska se oli nämä sanapaikat, siis oli kova juttu se korona. Kyllä mä sitä aina mietin välillä, vaikka mä silloin koskaan ajattelin, että mä kuolen. Paitsi, että silloin mä halusin kuolla. Mutta ei se mulle tullut silleen mieleen. Mutta sitten mä olin 2 kuukautta sitten siinä, mutta sitten mä palaan siihen, just se Pietarin tämä näin. Kuinka tärkeä oli, koska sitten kun se 2 kuukautta meni, mä täysin jossain vaiheessa, että mähän on, menen tämän niin kuin sen synnytyskanavan läpi.
Ja se oli mulle sellainenkin, oli oikein jolleen mä sanoin, että no, sitten kun alkoi loppuvaiheet, niin nyt alkaa pää jo näkyy. Mä osaan aina ottaa tämän huumorin puolen, se tulee sille sieltä. Mutta että 2 kuukautta se oli sellainen, ikään kuin mä olisin mennyt sen synnytyskanavan läpi. Mutta mä en olisi ikinä sitten tajunnut sellaisena, jos ei mä olisi osannut sitä ulkoa, että kiitetty olkoon meillä Herramme Jeesus Kristuksen Jumala, joka suuren lauheitonsa mukaan on uudesti synnyttänyt teidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Ja mun keuhkot oli siis niin kuin puoliksi tuhattu turmentumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön. Ja nyt tuo paholainen turmeli, saastutti ja yritti ottaa sen perinnön minulta. Mutta mitä sanoo tämä sana? Lupaus. Kiitetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala Jeesus, joka suuren lapensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon. Ja siinä näyttää, että on kaikki loppu. Arvaa, piristikö? Mä täytin sen palata hyvin hiljaa. Sitten kun se 2 kuukautta oli mennyt ja oikeastaan mä jo lähdin sieltä pois. Jotkut on kuullut kyllä tämän todistuksen, mutta tähän pitäisi kuulla 100 kertaa. Mä joudun itse sitä kuuntelemaan, kun mä itse niitä väännön välillä. Ja sitten niin tapahtui tällainen asia, että koska tämähän on, siis onhan mäkin yrittänyt, että mulla olisi joku tällainen ylistysministeri tai joku tällainen. Kaikki on mennyt ihan päin honkiin. Mikään ei onnistunut. Eka kerta rupesi tapahtumaan jotain kuin muut teki sen. Missä ne ihmiset nyt on täällä? Onko ne lähtenyt jo pois täältä? No ihan tuli toisten ihmisten kautta. Tuli tällaisia. Niin sitten ne, mitkä on tullut niiden kautta, niin niissä on tapahtunut tällaista. No kumminkin sitten tapahtui tällainen. Mä jo on niin kuin kotiin pääsin ja no on täällä, mutta kyllä sen muistan näinkin, niin sitten mä näin sellaisen ikään kuin kuvan, että mä näin itseni silleen, että oli vaan tällainen, mä näin tällaisen kuvan tällaisesta niin kuin kämmenen kokoisesta erittäin ohuesta niin kuin seitistä, hämähäkiseiti tai mikä vaan, se oli hyvin ohut, ja sitten tuli siihen sanaa, se oli ihan tarkkaa, kun olisi kirjoitettu, että tämä verkko on niin hento, että se ei kestä ihmisen puhetta eikä ihmisen kosketusta. Se menee rikki heti. Mutta se kestää Jumalan koko painon. Aika mielenkiintoinen juttu. Tässä ihminen koskee vähänkin siihen, että menee heti rikki. Mutta Jumala voi koko painollaan pomppia vaikka siinä, niin se ei mene rikki. Ja sitten mä ajattelin ensin, että niin juuri tämä tarkoittaa sitä, että kun muut potkii minua tai jotain tulee kaikkea tälle. No pikkuhiljaa mä täysin, kun kysymys olikin minusta. Jos minä sanon jotain ja kosken siihen, eli mä teen oman mieleni mukaan tälle, niin se menee rikki. Se menee siinä meille rikki, että Jumala ei voi tulla siihen enää. Ja sitten mulle tuli mieleen palas. Tämä paikka, mikä on jo yli 30 vuotta sitten tullut tämä paikka. Jumalalle kelpaava uhri on säädetty henki. 30 vuoden vähintään maratoni etsiminen yhtäkkiä. Niin mulla on ihan eri kuva, mitä tarkoittaa säädetty henki. Ei sellaiseen, sä et voi siihen tehdä vapaaehtoisesti, tai nyt mä vaan säädyin ja mä menen. Ei se tapahdu niin. Se tapahtuu sen kautta, että se ihmettä, että eihän tässä näin pitänyt käydä. Että on tämä rankkaa. Eikö mä ikinä pääsen näistä laitteista eroon tai jotain tällaista. Siis mitä vaan tällaista. Mutta sitten kun se oli ohi, niin yhtäkkiä se on jännä, vaikka on kuinka paha asia. Sitten kun sä löydät joku Jumalan näkökulman siihen. Ja ei ole asiaa, johon ei olisi Jumalan näkökulmaa täällä sanassa. Ja me ei tiedetä. Teille se on ihan eri paikka ehkä kuin minulle. Niin sen takia mä en vaan sano, että se on toi, vaan se on otettava Raamattu kauniisti käteen ja aletava tutkia tai kuuntelee jotain. Niin sitten kun sä tutkit sitä, niin se tulee yllättäen, ne sananpaikat. Ja silloin mä yhtäkkiä taisin, ahaa, mun tuli ihan eri kuva tästä
tästä säädetystä hengestä, siis mikä se on. Ja se on vaan mulla just se kuva. Jollakin mulla on toinen, mutta kun mä tarvin sitä, koska mun kutsu on tää. Ja sen sitten huomaa tietysti mielessä soitossakin. Siihen tulee, ja mä haluan yhä enemmän, että se on enemmän sellaista, että siinä on niin kuin sellainen rukouksen henki koko ajan. Ja sitten se, sit se on sellaista, että se, kun mä soitan, mä enemmän kuuntelen, vaikka mä soitan. Niin se perustuu kuunteluun, mitä mä soitan. Se tulee ja sitten se huomaa, se leviää kyllä jotenkin se juttu. Että on se, että no aina niin kuin sekin, mitä mä sanoin, ja just tässä rupeaa lopettelemaan, niin se, mikä tuli siitä, että kiitä Herra minun sieluuni, niin älkää unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Siis kiitä. Ja kaikki, mitä minussa on, niin sitten se yhtäkkiä mä havahduin, mitä minussa on. Mitä se tarkoittaa? Me helposti yleistetään, vaan se tarkoittaa jotain, mitä minussa on. Mitä minussa on? Minussa on hyvää, minussa on pahaa, minulla on tällaisia ajatuksia, minulla on tällainen käsitys tästä, ja pitäisikö ehkä olla tollainen käsitys. Että mä en tiedä, sen mä tiedän, että kiitos, että olette ollut täällä. Ja siitä on jo vuosi, kun mä oon puhunut, että mä puhun ehkä liian usein. Siitä, niin tota, joo, mäkin haluan siunata teitä kaikkia. Tässä istuu se mies, joka muun muassa, kun mä makasin siellä, niin hän soitti minulle joka päivä, tämä pienesti. Juha Korkeamäki, ja mä oon ottanut sit sen, niin sit aina kun lopetettiin se puhe, niin mitä sieltä tuli, okei. Herra, siunatkoon sinua ja paljatkoon se Juha. Herra, kirkastakoon sinulle kasvossa, johonkoon sinulle armolle. Herra, kääntäköön kasvossa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan isän ja pojan ja kyllinkin nimiin. Sitten kun mä oon miettinyt sitä enemmän, ajatellaan, että kirkastakoon sinulle kasvossa. Ja sen, kun tätä todella tapahtui, niin mähän kaadut taas tuossa kuolleena maahan. Siis mä, kun sä otat sen, kun joku missä vaan sä kuulet joku, nyt mä otan aina, kun kuka vaan rukoilee sen, niin mä nappaan siitä heti joo, kirkasta, koska se on niin älyttömän voimakas. Se ei ole ihmisten keksimä rukous. Ja samaan se on Isä meidän. Se on sielläkin. Se on se yksi paikka just, että äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, kun siinä miettii se miljoona kertaa, että mitä se oikein tarkoittaa. Sitten mä luin jostain, että tämä on hyvä ehdotus, että pahan sijasta tekisimme hyvää. Se sopii siihen kohtaan jos hyvin, että pahan sijasta tekisimme hyvää. Joo, kiitos teille. Tuletko sinä sitten lopettaa tämän niin kuin silleen oikein hyvin ja kunnolla? Että Johanni, sulla on yksi lappu tuossa. Voi kiitos. Tässä oli valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana, kun mä en muistanut sitä yhtä kohtaa, mitä mun piti kirjoittaa ylös se, että nyt mä muistan sen. Hyvä. Kiitos, Junnu. Siis on kyllä niin jubileerannut sydän tässä kuunnellessani Junnua. Tää pitää laittaa, kuulkaa, levitykseen. Ihan oikeesti sana on kadonnut tämän kristikansan niin kuin sydämistä. Me voimme lukea sitä, me voimme opiskella sitä, me voimme käyttää kymmeniä seminaareja sen opiskelemassa. Sitten ei ole mitään hyötyä, ellei me emme kätke sitä henkeämme sydän sisimpäämme. Ei mitään hyötyä, koska mistä tulee vaan meidän pää vaan paisuu. Ei mitään hedelmää. Siis tämä on niin, ja nyt myöskin tajuan, että nämä on vuosikausia tehnyt aivan samaa. Kuljen metsässä 8 kilometriä ja hoen niitä samoja jakeita, samoja pieni vihkoja, siellä on kymmeniä jakeita. Minun on pakko saada ne henkeen. Ne ei hyödytä, jos minä vaan luen ne tuolta itse. Minun täytyy saada ne tuonne henkeenkin kätkettyä. Sen takia tämä on niin kuin todella merkittävä tämä opetus tämä. Ja laittakaa levitykseen, tämä menee YouTubeen, sillä sana antaa uuden identiteetin meille. Kuka me olemme Kristuksessa?
silloin se on kaikki, me olemme se, meistä tulee se uusi luomus. Me emme enää katso tätä syntistä minä, vaan me tajuamme, että me olemme uusi luomus Kristuksessa. Siis valtava, mä olen niin onnellinen tästä, mä kuuntelen tämän todella monta kertaa uudelleen, ja tee sinäkin. Ja sinä, joka olet siellä kuvaruudun ääressä, niin nyt on aika todella levittää tätä tällaista opetusta. Ei tätä ole paljon, ystävät. Ei ole paljon tällaista opetusta. Mutta nyt tuli tämmöinen sana täällä, että joka aika hyvin sopii tähän Junnun lopetukseen, että sillä me olemme Jumalan käsityötä, uudeksi luodut Jeesuksessa, Kristuksessa, hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltä valmistanut ennen maailman aikoja, että me niissä valtaisimme. Ja se, on, se sanan tekeminen on juuri sitä, mitä me saadaan nyt tehdä. Koska ei meidän kristillisyydellä ole mitään arvoa, jos me vaan syömme sanaa ja istumme penkeissä. Se saa sen siunauksen siinä, kun me lähetämme sen sinne, missä kukaan ei tunne Jeesusta. Ja siksi saamme riemuita ja iloita siitä, että me saamme sammaloneen työtä tukea siellä Intiassa. Me olemme kaikista suurin. Siis tämä seurakunta tukee kaikista eniten tätä työtä. Pastori, joka on perustanut 50 seurakuntaa, 50 pastoria siellä. Aivan ihmeellistä työtä. Ja haluatteko soittaa jotain sinä aikana, kun kerätään tämä lahja? Minä tuon tähän eteen sen, niin saat olla tukemassa evankeliumin viemistä sinne Intiaan. Thank you.
Kiitoksia. Se on rukousta. Tuo nousi mieleen se, että kun Sauli oli jo ihan riivattu, niin häntä helpotti se, kun David tuli soittamaan hänelle. Eli se on jotain, mikä menee sen pahojen demonisten voimien läpikin. Ja sitähän tänä aikana tarvitaan. Jokainen tietää, jokainen näkee, kun katsoo ympärilleen, mitkä voimat ovat niin kuin yrittävät pettää meitä kristittyjäkin, nyt ikään kuin se olisi totuus. Ei se ole totuus, ystävä. Totuus on Jumalan sana. Ja se, mitä hän lupaa, se on niin ja aamen. Näytti, miltä näytti. Mutta jos me luovutamme, jos me uskomme vihollisen jutut, niin sitten ei hyvä. Ja siksi me alammekin rukoilla nyt täällä. Ja viikon kuluttua täällä on Rauno ja Salme Helppi palvelemassa. Ja Vesa Mäki on ylistyksessä siellä ja toivon mukaan Annekin pääsee. Kiva ja tervetuloa silloin. Olet lämpimästi tervetuloa. Mutta nyt tosiaan tämä ilta jatkuu niin, että ihan kyllä Herran siunauksella tässä, mutta aletaan vasta nyt rukoilla. Eli me rukoillaan ihan tässä, mitä vaan Pyhä Henki johdattaa, ja sitten henkilökohtaista myöskin saa rukousta, jos koet tarvitseva sellaista. No koska palvelitteko Junne ja Riitta? Palvelitteko ensirukouksessa? Hienoa. Eli täällä on entä Kirsi ja Juha. Ootteko te? Elikkä joo, meillä on täällä tosi hyvin se asia. Mutta tulkaa nyt tänne rukoilemaan. Päätetään sillä lailla, että rukoillaan tässä. Mutta Junnu, siunaappa nyt kuitenkin ihan ensin, että täältä siunaamaan, että kuka jonkun voi olla tarve lähteä kotiin, niin saat siunattuna lähteä. Joo, niin. Tässä on ihan hyvä. Ei ole hyvä. Siunaa lampaat. Kuka siunaa? Eikö sinä? Sä rukoilet. Joo, sitten me aletaan rukoilla, mutta jos jonkun täytyy lähteä, niin se on, hän on siunattu lähteä. No, mutta nyt mä haluan vaihdetaan väliin. Kuka siunaa? Vaihdetaanko väliin? Nyt on kysymys, jos joku lähtee, niin saa lähteä siunattuna, ei lähde niin kuin kesken tilaisuutta. Niin. Tästä on kysymys. Mm. Okei. Okay. Joo, rakas isä, kiitos siitä, että Herra on sinun nimessä ollut koolla tänään. Herra. Kiitos siitä, että sinä olet Pyhän Henkesi kautta keskuudessa. Herra. Kiitos siitä, että se on virvoittanut meitä sanalla, että sinä olet läsnä. Herra, kiitos siitä, että me olemme saaneet tuoda Herra kiitoksemme ja ylistyksemme Herra sinulle. Herra, kiitos siitä, että sinä rakastat meitä ja me saamme rakastaa sinua, Herra. Herra, anna tämän sanan, Herra, mitä tänään kuultiin, niin Herra, jäädä elämäksi, Herra. Kiitos siitä, että se sana ei tyhjennä palaa, Herra. Kiitos, että se saa teidän mennä sydämessämme sen, mitä varten se on sanottu ja lähetetty, Herra. Anna sen meidän oikein niin kuin muuttua, Herra, lihaksi kaikki, Herra. Ja Herra, anna meidän oppia yhä enemmän, Herra, pysymään sinun sanassasi ja tukkimaan sitä, Herra, ja kiitos sitä, että sinä puhut meille sanasi kautta, Herra. Kiitos, että Pyhä Henki opettaa meitä ja avaa sitä sanaa, Herra. Niin rukoilen oikein, että jokainen, kun menee tänään kotiin, niin Herra, puhu vielä yhden jakeen kanssa vaikka. Että jokainen saa sieltä sinua oikein, niin kuin Herra, sinun sanasi, Herra, ja tänään se niin kuin sydämelle, Herra. Kiitos, Herra, että oikein siunat meidän tätä yhdessä olla vielä tässä, Herra, ja sinut meidän kesällä. Ja mä erityisesti haluan siunata tätä seurakuntaa, Herra. Kiitos siitä, että sinä voimaisesti vaikutat täällä ja toimit. Ja rukoillaan, että yhä enemmän, Herra, sinun henkesi saa ohjata ja vaikuttaa, Herra. Ja rukoillaan oikein, että yhä enemmän sinun henkesi saa, Herra, tehdä työtä täällä. Armoa ja toimia, Herra. Ihmeitä tapahtua, Herra. Rukoillaan, Herra, myös, että Herra, niin kun sinun evankeliumisi saa mennä täällä eteenpäin, niin että ihmisiä tulee uskoa, Herra. Jeesuksen nimessä, Herra. Oikein, Herra, niin kun halutaan, niin siltä oikein nyt tässä Helja kanssa, Herra.
joka on niin kuin vetää paljon näitä järjestää. Ja kiitos siitä, että hän nöyrämielellä palvelee sinua tällä tavalla. Siinä on häntä oikein voimaisesti. Ja nyt herranne oikein, Herra, tässä näin, Herra, pyydämme oikein yhdessä, Herra, kuule meitä, kun me yhdessä pyydämme sinun siunaamassa. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Jatketaan rukousta tässä vielä. Älkää häipykö niitä, me aletaan vasta. Eli tuossa kun Junnu sanoi, sinun alussa sanoit näin, että meiltä miten se tulee se herätys, jota me kaikki rukoilemme palavasti tänä päivänä. Mutta sillä hetkellä minä näin sellaisen kuvan. Se oli Tuusulan vanha kirkko. Ja minä olen nähnyt sen aikaisemminkin, mutta se tuli niin kuin vahvistuksena siihen, että siellä oli ihmisiä ja niitä tuli ovista, jokaisesta ovesta juoksi sisään. Ja ne putosi sinne osa polvilleen ja osa, ja minä katsoin, että kaikkien kasvoilta valui kyyneliä. Mutta kun aloin katsoa tarkemmin, niin jotkut nauroivat ja jotkut itkivät. Mutta huom, kukaan ei loukkaantunut kehenkään. Eli me kiitetään sitä, Isä, että sinä näet. Ja tämän kuvan, minkä näytet, että se on sinun kuvasi ja me tahdomme uskoa sen, että tulee aika ja että se on lähellä jo, että sinun kansasi nöyrtyy. Nöyrtyy sillä tavalla mielen uudistukseen, parannuksen tekoon. Herra, uskaltaa antaa ruumiinsa, koko elämänsä, elävänä, pyhänä, uhrina, Isä, sinulle. Ja ei enää kysy, mitä minä haluan, vaan todella alkaa kysyä, mitä sinä, Isä, meiltä haluat, mitä sinä meiltä odotat, koska se on aina se paras, mitä meille voi tapahtua. Se on aina se paras, mitä voi tapahtua koko meidän kansallemme. Isä, kiitos siitä, että me ei tarvitse välittää niistä uhkakuvista. Me ei tarvitse välittää niistä pimeyden voimista, jotka näyttää ikään kuin ottavan otteen jopa sinun omiesi yltä. Mutta Herra, me julistamme sinun kunniasi, sinun kirkkautasi ilmestymään tämän Suomen kansan ylle. Herra, aivan presidenttiä, Sauli Niinistöä, hallitusta, eduskuntaa, kaikkia oikeuslaitosta, valiokuntia. Herra, kiitos, että sinun pyhä pelkosi saa tulla sinne. Kiitos, että sinä vaikutat siellä niin, että me saamme nähdä, että sinä olet elävä Jumala, joka kuulet meidän rukouksemme. Me siunaamme Suomen maata, me siunaamme jokaista, joka täällä päättää. Herra, emme kirroa, me siunaamme heitä, koska sinä toteutat oman tahtosi heidän kauttansa. Kiitos Jeesus, kiitos ja ylistys sinulle. Amen.